Nyt päästään näkemään vähän erikoisempaa kesäasumista Helsingissä. Terve Juhani. No hei Minna, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Juhani Roininen on helsinkiläinen kirjansitoja-mestari. NJK:n laiturissa kelluu Juhanin salonkivene Hjördis, joka on venemaailmassa aivan omaa luokkaansa. Mistä sä oot tän hankkinut ja mikä tän historia on? No itse asiassa mä löysin netistä tämän. Mä olen haaveillut tämmöisestä jo varmaan 6 vuotta. Ja voin katsoa sitten netistä ja sitten löysin Hollannista tämän. Tämähän on Ruotsissa rakennettu 1917. Eli se on kohta melkein 100-vuotias. Mutta miten saadaan aikaan kaunis sisustus salonkiveneeseen? Niin miten sitten tässä laivassa nämä sisustuspuolen asiat? Minkälaisia materiaaleja täällä voi olla? No, itse asiassa mä niin sisustin tämän ihan, tässä ei ollut mitään. Että laitoin verhot tietysti tähän ja sitten aidot silkkimatot lattialle. Ja kun mä olin lakannut nämä lattiat ensin, ne oli ihan mustat nämä lattiat ja hioin ne puupuhtaaksi ja lakkasin. Ja sitten on niin kuin tuolla keulapiikissä on hääkapiot ja pussilakanat 1920-luvulta käsin kudotut ja pitsiliinat ja kaikki tämmöinen, mikä romantiikka kuului siihen aikaan myös, että ja mä tykkään vähän, mä oon vähän romantikko itsekin kyllä. No, mutta täällä on jonkun verran myös ihan irtokalusteita, muutama nojatuoli, mutta niiden pitää varmaan olla aika raskaita, että ne pysyy sitten kovassakin menossa. Joo, kyllä nämä pysyy tässä, että nämä on 20-30-luvun tuolit tässä, nämä molemmat ja niitä ne sopii mun mielestä tähän, vaikka silloin siihen aikaan käytettiin kyllä korituoleja aika paljon niin veneissä. Tämä on vähän menee niin kuin, sitten mun piikkiin nämä tämmöiset mukavat tuolit. Juhani ei ole tinkinyt tyylikkyydestä kattauksenkaan kohdalla. No, mutta kun on kerran näin hyvä keli, niin pitäisikö meidän tehdä pieni kierros? No käydään ottamassa tyypit tossa. Niin. Okei, loistavaa. Hjördis on selkeästi osaavissa ja hyvissä käsissä ja löytänyt oikean omistajansa. Privaattikyyti Hjördiksellä on yksi kesän huippuhetkistä. Helsinki näyttää niin kauniilta myös mereltä käsin.